Ja sitten puh! Niin hyvä tulee. Noin. Nythän se juttu on sitten niin ikävästi, että akusto on rikki. Eli nyt tarttis saada sitten 12 voltin akkuja. Niin monta, että tulisi kennojännitteeksi 400 volttia. Se olisi nyt se niin kuin se idea siinä. Et jos jollain nyt olisi tiedossa sitten tällaisia käytettyjä akkuja 12 voltin, ei näitä kuitenkaan lyijyakkuja, mä en tiedä kävisikö tuohon lyijyakut, mutta sit jos siihen kävis ja laittais lyijyakut, niin sitähän se tarkoittaa sitä, että siitä tulee sit palovaarallinen tila, räjähdysvaarallinen tila, ja se vaatis taas ihan omat juttunsa sen niinku laittamiseen. Eli pitäisi tuuletus olla semmoista, että kun siitä tulee sitä vetyä, niin se kun lähtee sitten, niin se lähtee sitten aika reippahasti lietsomaan siinä. Se ei välttämättä ole nyt se ideologia siinä kohtaa. Ja näin, mutta siis näitä UPSin akkuja, näitä samoja akkuja, mitä käytetään matkapuhelin tukiasemissa ja jossain katkottoman virransyötön isommissa ratkaisuissa, siellähän on oikein akkuhuoneet. Nehän oli silloin joskus, mun pitkäaikaiset seuraajat saattaa muistaa sen, nyt 2007-2008 tuli niitä Panasonicin 42 amperituntisia akkuja, millä mä siihen aikaan vähän niinku porsastelin siinä, että meillähän riittää sähköä. Niinhän sit silloin riittikin. Mut ne akut makso, mitä ne makso? Ne on varmaan nykyään parisataa kappale. Ne oli siis käytettyjä akkuja, mitkä oli ollut puoli vuotta käytössä ja ne oli menossa serriin. Mä sain siitä tiedon, niin mä kävin kaksi kierrosta hakemassa. Niitä akkuja, ja nyt kun ei riittänyt kantavuus, kun semmonen mälli painaa oikeesti aika paljon, nyt tois poikaa, kun löytyis tämmönen paikka, niin vois vähän hakee käytettyjä akkuja. Nämähän vaihdetaan oikeesti parin vuoden välein noissa tuollaisissa ammattipiireissä. Siis missä on kriittisiä juttuja. Niin mulle kelpaisi ihan hyvin semmoset, mitkä on menossa poistoon serriin. Voin mä niistä vaikka kilohinnankin maksaa, jos vaan saa pikkasen maksuaikaa. Ei se siito kiinni. Mutta nyt niitä tarttis niin älytön mälli tässä olla. Tämähän se ongelma nyt tässä oikeesti on. Nyt katsotaan, skannasinko mä oikein päin tän. Skannasin mä sen ihan oikein päin. Copy. Tosta lähtee.
viranomaiset, Kela, toi laitetaan tonne, nimeä uudestaan, noin, se meni siitä. Eli nyt on ongelmana akusto. Eli me tarvittais niinku vähintään, mitä me nyt tarvitaan, 400 jaettuna 12, kun ei toi päässälasku on maailman paras. Me tarvittais 34 akkuu, voi olla että 32 tai 34, tästä tulee 33.33333333333, jäi päälle. Tää 33333, siis jos halutaan täsmällisesti kertoa, niin me ihan pitäis lukea tuot kolmosta nyt sitten niinku vaikka pari vuotta, niin päästään niinku riittävän tarkkoihin marginaaleihin. Mut sanotaan, että 34 kappaletta niitä tarttis, niitä 12 voltin akkuja, että aika isosta mällistä on kysymys. Ja tässähän nyt sitten tulee se ongelma, että jos meillä on 34 kappaletta ja sanotaan, että ne olisi vaikka huntin kappale nämä akut, niin sehän tekisi vaan 3400 euroa. Ei ole uusiin nyt varaa valitettavasti tässä, niin tuota, niin käytettyjä tässä nyt etsiskelen. Auttakaa miestä mäessä.